No niin, tervetuloa seuraavan jakson ja seuraavan päivän pariin. Kannattaa katsoa edellinen video, jos et ole vielä kattonut, että siellä oli aika hyviä tilanteita, muun muassa metson pudotus, että kannattaa se käydä eka kurkkaamassa. Ja nyt on tosiaan uusi päivä, sunnuntai. Koitetaan saada tänäänkin hyviä tilanteita aikaan. Ollaan nyt tässä samalla aamuaukolla kuin viime jaksossa, että katsotaan tuleeko tähän mitään. Hyvä. Ei tuu ylittää. Joo, vaihdettiin tossa passipaikkaa ton aamun jälkeen. Tultiin toiselle aukolle tähän ehkä 5 kilometrin päähän. Tässä kerettiin joku ehkä tunti olla ja suhista, niin tähän tuli sitten 5 teertä tohon 220 metrin päähän ja siitä laitettiin sitten kamera kuvaamaan ja taisin tuolla 6-puokilla siitä pudottaa teeren. Että hieno tilanne oli kyllä. Onneksi vaihdettiin tätä passipaikkaa. Mietittiin, että siinä meidän aamupaikalla tuuli niin paljon, että tää on vähän rauhallisempi aukko. Että mieluummin tullaan tähän, niin kyllä kannatti tulla tähän. Että hyvä tilanne. Käydään nyt hakemaan se teeri tosta. Tai mä käyn hakemaan sen tosta puun alta. Tuohon kaikista korkeimpaa mäntyyn mä sitä ammun. Ja käydään kattoo, että mistä se löytyy. Putos kyllä tosi nätisti. Ainakin mitä tosta ite näin, että no siellähän se näkyy olevan kuolleen pyrstö pystyssä, että semmonen kaveri. Ihan komea ukkoteeri. Ei nyt mikään hirveän kokoinen, mutta semmonen. No niin, pääsi itekin tähän aukolle tai tähän puuryppäälle, mihin Jona ampui sitä. Ja saatiin hyvin videolle toi, kun äsken katsottiin, niin hyvin näkyy tiputus siinä aikaisemmin teillekin. Ja tästä on hyvä jatkaa, että mitäs me ajateltiin, Jona? Pitäisikö meidän ottaa ruokatauko ja miettiä sitten, että mitä tehdään? Syö vaikka tässä aukolla, että ollaan tässä vielä hetki, jos tähän vielä jotain tulisi, että syödään tässä ja sitten katsellaan, että mitä tehdään loppupäivä. Tehdään näin. Muuttu keli nyt niin huonoksi, että lähdetään kotiin ja jatketaan sitten huomenna metästystä. Täällä sataa melkein kaatamalla nyt vettä, ettei täällä mitään järkeä enää olla. Huomenna jatketaan. Morjes, nyt on uusi päivä. Eilinen päivä loppui ihan kesken, kun rupesi vettä tulee niin paljon, niin lopetettiin mettästys siihen. Ja aamulla lähdin taas mettälle ja Jona ei päässyt mukaan, kun oli töitä sillä. Mulla on tää viikko vapaata kokonaan ja kerkee mettästellä hyvin, niin ei päässyt mukaan. Ja olin aamun tuossa passissa. Ei lentänyt ollenkaan lintua ja sitten lähdin ajaa toiselle puolelle aluetta, tai niin kuin toiseen päähän aluetta. Ja sitten ajattelin, että käyn jonkun pikkulenkin heittämässä, että en ota kameroita mukaan, kun ei yksin pysty kantamaan noita kaikkia kameroita ollenkaan, että olisi niin vaikea kantaa noi kaikki järkkärit ja sun muut
matkoa, haulikko ja kivääri. Ja kävelin yhden lenkin ja ei näkynyt mitään. Ja sitten ajoin toisen aukon reunaan ja lähdin siitä käppäilee semmoiselle toiselle aukolle. Tuo lentää, korppi lentää tuolla. Lähdin käppäileen toiselle aukolle ja katoin noin siellä aukon reunassa, tai aukon reunassa ja reunassa, mutta siinä aukon keskellä, miten se nyt ottaa, niin istui korkeassa männyssä metto. Sitten lähdin sitä ryömimään ja ei löytynyt paikkaa millään ja ryömiin ja sitten oli 140 matkaa ja ammuin tois. No, pari päivää sitten tuli se ensimmäinen tälle kauteen ja nyt tuli toinen, että nyt on metto kyllä niinku liikkeellä, että on hyvin mettoa näkynyt ja on isompi metto tää kuin se se toinen, minkä sain pari päivää sitten. Tää oli 4,3 kiloa paino tää ja se toinen oli 4 kiloa. Katsotaan tää vähän tarkemmin tästä vielä. On ihan kunnon rontti, että 140 oli matkaa ja ammuin sitä. Oli ihan kylki muun päin ja ammuin se tohon valkoiseen tyveen ja tippui ihan rättinä ja ei muuta kuin puun alle ja siellähän se oli, että aika mahtavaa, että harmi kun ei nyt tullut vaan sitä videolle, että se on aina kun ei ole kameroita mukaan, niin sitten tapahtuu, että mä oon tässä jo vähän aikaa istuskellut ja syönyt tässä autolla ja nyt näköjään rupee tihkuttaa vettä taas, että. Mutta on kyllä niinku, on rontti, voi pojat. Laittelen tosta vielä muutaman kuvan teille nähtäväksi. Jona tosiaan tulee huomenna mettälle ja kuvataan silloin lisää, että tähän kyllä riittää mulle tälle päivää, että on niin mahtava fiilis, että huhhuh. Nyt on uusi päivä ja nyt ollaan menossa ihan uuteen paikkaan. Ei ole tuolla ikinä käyty tuolla paikassa, että siellä käy paljon porukkaa. Ja ollaan kuultu paljon laukauksia sieltä suunnasta, niin uskoisin, että se on ihan hyvä paikka. Käydään nyt kattoo se paikka ja kuvataan sieltä sitten seuraavaksi, että mitä siellä tapahtuu. Sinne tosiaan tuli varmaan puolen kilometrin päähän tuli teeri. Tonne pitkälle suon toiseen reunapuihin. Jäädään oottelemaan, jos tulisi lisää. Tossa oli äsken tilanne, että koko päivä hiljasta ajattelin, että käydään vielä iltalenkki heittämässä ja Jona kävelin tässä mettän keskellä ja hyppäsi mettästä puuhu iso metto ja saatiin hienosti kuvattua niin kuin äsken näittekin sitä. Mutta perkele ei kestänyt, että lähti sitten pakoon, mutta ei voi mitään, tällä kertaa tälleen. Morjes. Nyt on seuraava päivä taas ja eilen ei saatu kuvattua muuta kuin se yksi metto, mitä päästiin hiipiin ja sain komeasti kuvattua sen sinne latvaan, kun se siellä istui. Lähti just, olisi 30 sekuntia pidempään ollut, niin Jona olisi päässyt ampumaan sitä ison meton, mutta ei voi mitään, välillä sattuu näitäkin. Mutta tosiaan tultiin tähän samalle aamuaukolle passiin, missä ollaan aikaisemminkin päivinä oltu. Ja jäädään seurailemaan, mitä tässä tapahtuu ja päivitellään teitä mahdollisimman hyvin joka tilanteesta. Tuli tonne
No niin, päästiin nyt ampuun niitä ja kerrankin saatiin tuo tuplalaukaus videolle, että istui niin lähekkään nuo samassa puussa kaikki. Siitä saatiin molemmat teeret nurin. Käydään hakemassa ne nyt. Siinä on ainakin ensimmäinen höyhe. Täällä on hirveä määrä höyhentä. Täällä näin. Pitäis olla kyllä ihan puun alla. Siinä on mun kukko. Se on aika pienen näköinen. Näyttää paljon ihan. Kukko on siinä. Oho. Vähän oksahtanut kaveri. Sitten natku on vielä jossain. Jossain oli tosiaan löytynyt toi natkukin, että vähän piti pyöriä tossa, että sopeutuu. Se on nappilaakin ollut. Sopeutuu tänne maastoon niin hyvin, että ihanaa. Saatiin vihdoin toi tuplalaukaus tähän videolle. Mahtava homma. Mahtava homma. Katsoks sä noit mun haulikkoja kaadettu se puuta vasta? Juu, mä voin ottaa sinne. Joo. Siinä. Komeet linnut. Joo, lähti metto tosta jostain ehkä 70 metrin päästä kun käveltiin. Lähti latvasta lentoon ja tuolla olisi nyt aukko jossain 0,5 kilometrin päässä, semmonen pirun iso aukko. Näytti, että se olisi kaartanut sinne päin, että pakko se on varmaan lähteä katsomaan se aukko, että olisiko se siellä. Lähdetään tää aika rämpiminen tää pusikko tästä, mutta mennään tosta läpi ja mennään sinne aukolle ja katsotaan löytyykö se sieltä. Kyllä ne yleensä nyt edelleen loppukaudessa rupeaa jäämään latvaan, että olisi hyvä chanssi. Näytti, että sillä aika vauhti oli päällä, että se ei tähän varmaan jäänyt. Me vaan jonain aikaa, että jos se lähtee, niin vittu on hyvä! Yes. Yes, se on puun alla. Come on. Yes. Yes. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. 2,50 puun alla on. Yes. Kyllä. Nyt on rämmitty hirveä määrä tänne. 2,5 oli matkaa ja mä pääsin Tinttasen mettoon Kuuspuokilla ja lähtiin tosta toiselta aukolta. Ja sitten siitä käveltiin tämmöiselle isolle uudelle hakatulle aukolle. Ja täällä nökötti mettolatvassa samaan, että olin, että ai saakeli, on rontti. Kyllä komeen kokoinen. On. Kunnon homennukka. Oho, se on vähän räjähtänyt. No näköjään. Ei Tulee suolet. Suolet ulos tulee. Ai että, on rontelo. Kyllä. Vähän niinku tää koko päivä ja tää loppuviikko odotettu metton kannalla, että teeriä nyt jätetään vähän vähemmän, että jos saatais Jonalle metto täältä, kun mä oon 2 saanut, niin toki toisen sain täältä ja toisen metsästysseuran mailta, että mutta on kyllä niinku hyvä fiilis. Kyllä on vähän koetellut nuo metot meikäläistä tässä. Nyt tuli. Nyt tuli vihdoin sitten. Ja ihan rättinä tulikin. Ai. Kyllä. Yes. Morjesta taas. Tosiaan unohdettiin kuvaa äskeiselle videolle, mikä katsoitte, lopetus. Kuvataan se täältä edittipöydän äärestä. Täällä on vielä video kesken. Kohta valmiina, niin lisäillään tää klippistä siihen videon perään, mitä näitte äsken. Mutta hei, tosiaan iso kiitos kaikille, ketkä katsoitte tänne asti. Laittakaa kanatilauksia ja tykkäystä videolle. 1 video vielä tulossa meidän tuosta lintureissusta. Ja sitten 4 viikkoa, niin lähdetään Jonan kanssa Ruotsiin metsästään kanalintuja. Eli sieltä tulossa teille kans video, niin pysykää kuulolla sen suhteen. Tosiaan tehtiin Jonan kanssa meille yhteinen Instagram-tili. JJ Hunting nimellä löytyy, niin käykää laittamassa seuraukseen se. Ajateltiin tosiaan ensi vuonna vaihtaa
tää Team Isopää-kanava jää niinku kalastukseen pelkästään ja sitten vaihdetaan tää mettästyspuoli sinne JJ Hunting YouTube-kanavalle, mikä tehdään pian. Eli tää vuosi vielä tällä kanavalla mettähommia ja sitten ensi vuonna tulee sinne JJ Huntingille videoita. Mutta käykää laittamassa se IG-seuraukseen tässä välissä. Iso kiitos kaikille, ketkä katoitte. Morjes!